Pidä S1 siistinä. Seuraava mysteeri, johon iskuryhmämme tarttui, käsittelee osaksi koulumme ATK-laitteita. Olette varmasti huomanneet, että silloin tällöin koulumme ATK-laitteet vaikuttavat olevan epäkunnossa. Kyse ei missään tapauksessa ole opettajien ilmiömäisissä tekniikan taidoissa. Vaan jossain aivan muualla. Samaan aikaan pannuhuoneessa Lyseon kellarissa. Jag talar på väldigt bra så att det sätter jag på det här bara trycka så. Nej, du vill det bara, vill det bara, vill det bara. Nej, ännu en gång. Nej, nu ja. Oj. Världen är rädda. Och dagen också. Talkkaritonttu on Ossin salainen apuri. Hänen toimenkuvansa kuuluu monenlaista. Minä olen laulava talon mies. Laulava, laulava, la la la, tippadai, talon mies. Mulla on kaksi kitaraa. Toinen niistä on erilainen kuin se toinen. On paljon. Hei, voisit sä laittaa tän tuohon rattilistaan? Mä laitan avitoimikunnan. Joo, ilman muuta. Kiitos. Hän myös päivittää koulumme ryhmän ohjaukseen kuuluvaa rotlistaa. Päivisin hän saattaa toimia Lyseon pysäköinnin valvonnassa. Mitäs täällä? Ups. Päivää. Päivää. Ajokortti ja rekisteri ole, kiitos. Muista aina laittaa pysäköintilipuke tai muuten. Tehoreporterimme Oskari Kantokoski sai haastattelun. Herra talomies Tonttu. Mitä te oikein ajattelitte silloin, kun teidät pyydettiin työskentelemään Jyväskylän Lyseon lukioon? No tuota, en minä nyt oikein tiedä, mitä minä silloin ajattelin, että tuota, en minä oikein tiedä, mutta sanotaan nyt vaikka niin, että silloin kun tätä peruskiveä muutettiin ja sitten oli se synkkari uuno täällä käynnissä ja... Niin kuin tuota, se on niin kuin semmoinen loru, tiedätkö, siellä niin kuin, että kiinteon ja sitten tulee tuota... Mikä se nyt olikaan? Se on Daavid ja sitten tuota tulee... Juu ja sitten tuota se Jorma oli rehtorina ja sitten Jorma meni pois ja sitten Jorma tuli takaisin. Mitä sitten tapahtuikaan? Sitten tuli tämä... Joo, sitten oli lama-aika ja silloin meni koulullakin vähän huonosti ja sitten meitä talkkaritonttuja tarvittiin aika... älyttömän paljon silloin ja sitten niin pitäisi. Silloin niin oli semmoinen tilanne, että meitä tarvittiin hirmuisen paljon ja meillä oli paljon tehtäviä. Mutta tuota noin loppujen lopuksi summa summarum, niin tuota